Salon Lukkarinmäki-seura järjesti vuosi sitten helatorstana Lukkarinmäen puolesta tapahtuman. Tapahtuma keräsi paikalle runsaasti väkeä osoittamaan tukea Lukkarinmäen kaupunginosalle, jonka Turun tunnin junahanke uhkaa ruhjoa. Lukkarinmäen puolesta adressiin kertyy kaikkiaan 2457 allekirjoitusta, ja se luovutettiin silloiselle liikenne- ja viestintäministerille Sanna Marinille heinäkuussa. Lukkarinmäen Raivajankadulla sijaitsevaa väestönsuojaa ryhdyttiin rakentamaan jatkosodan loppuvaiheessa. Se on sittemmin toiminut muun muassa kalaliikkeen varastona ja ampumaratana. Saatuaan kaupungilta hallintaoikeuden vuosikausia tyhjillään olleeseen tilaan, Lukkarinmäki-seura siivosi sen talkoilla syksyllä 2018. Niinpä se oli mainio paikka Sampsa Sarparannan lukkarinmäkeläisiä tukeneelle konsertille. Ja me emme saa jäädä nykkinä kanssa.